วีNo niin, tervetuloa taas kerran tähän Unoduun tuottamaan Uno VR-nimisen osioon, mikä on erittäin loistavasti juonnettu, huonosti nimetty. Tällä kertaa pelaamme sitten tämmöistä peliä kuin Star Wars Squadrons. Elikkä jokaisen nörtin, tai ainakin jokainen nörtti, joka tykkää Star Warsista, niin tämähän on niinku fanityttöpeli sitten ihan täysin unelma. Lähdetään mä oon yhden tehtävän kokeilun vetää, niin vedetään ihan alusta asti nyt. Lenneskellään Star Warsista näillä avaruusaluuksilla ja näin poispäin ja ammuskella pahiksi alaspäin ja sillensä. Nyt on, tää taitaa olla ensimmäinen VR-peli vielä mukavasti, että missä pääsi istua oikein penkille. Eli nyt mä voin valita, ollaanko imperiaali vai rebeli. Totta kai me mennään to the dark side. Uno! Tällä mennään. Mikä instrumentti? Eihän tää oo mikään musiikkipeli. Joo, storilla, koska haluamme kuitenkin nyt nähdä ja nautiskella pelistä. Eipä se mitään, lähdetään lentää. Tididi. Oh yeah! Alderaan shows destruction. Sehän on turtsa. Yllättävän aika paljon on tullut kyllä viime aikana nyt pelattua tämmösiä kunnon nörtti henkisiä pelejä, esimerkiksi Star Warsia ja viimeksi sitä tapelti herra turtsaa vastaan. Dark turtsaa. Vigilance after the destruction of Alderaan. Missä Uno? I understood the survivors were in hiding. We're heading to Foster. I'm looking for Uno. All right. Understand that, Captain. Yes, sir. Commodore Sloan. Tietysti minä en ole se. All right, let's go. And fight. Kill stuff. For Turza. Nice. Mouse droid. Squadrons on their way. This might be a real challenge after all. Niinkö? Alright, elikkä ei oo mikään helppo tehtävä tulossa. Eihän mikään oo helppo avaruudessa. Oh, it's me! Uno! Yes, yes. The convoy is out there. You wanna scare them off? Yes. Let's do this right. Yes. Let's show them how it's done. Nice. Alright. Yes. That's my... I have a body. Yes. Hello guys. Just doing stuff. Alright, prepare for launch. Eli tää on varmaan mega alus. Oh yeah. I have hands now. And some kind of sydämen tardistin. Put systems. This is awesome. Let's get a clean launch. Sitten mennään. Forward sensor, online and tracking. Kyllähän me on nyt pelaillut yhden kentän, niin kyllä me nyt osaan lentää. Ja mulla on vielä takaa ikkuna, me mennään sitten peru... Oi, kun lähti! Whee! Eksy jo. Tuolla. Ui. Enpä muistanut, että tää käy vähän kehoon ja päähän ja... Älä joku... Oho. No. En muistanut, että tää on näin haastava tää lentäminen. Mayday! Mayday! Toukokupäivä, mayday! Missä sii oot? Noniin. Vielä oppi tätä. Eiku, kuka tuo nyt on? Tuolla. Terve. Au! Mene! Tuossa on myös speed. Nopeus mihin. Joo. Onko mulla oikeesti noin seksikäs
matala berivuot ääni. Not a problem. Alright. Ja sit on ihan selvästi vuorotuspiidi. Joo. En nimittäin sit yhtä tiedä, että mitähän me täällä penkki kuitenkin pyörii tälleen ja näin poispäin. Miten tässä tulee aina vahingossa asetettu itsensä. Kuitenkin kattelee aina välillä tuonne päin. Aha! Näinhän tää on helpompaa, kun ohjaat vaan tällä yöllä käydä. Ah! Sori. En ollut yhtäkkiä kärryllä. Piti katella alussa. Mikä ääni. Joo, niin mie skannaalen tässä nyt aluksi, että mä ehitän jotain tyyppejä. Mikä alus se missä? Tuoko? Joo. Pitääkö myö apua tuo? Näköjään. You are dead! Ah. Sori. Niin se oli väärä alus sitten. Ei sillä ollut tästä. Tai juosta karkoo! Ei juosta kun lenttä. Osuuko ne siihen? Tore, hyvä, korjaa. Uno! Korjaa. Kuolee! Oh god! Kuolee joku. Sinne mennään. Kuolee! Nicely done, Mr. Monsieur. You are dead. Sorry. Thank you! Captain James, I think I found where the refugees are hiding. Niinkö? No niin, minne mennä? Eli sä oot löytänyt ne karkulaiset, niin käymäpä hakemassa. Ei vitsi, mennäänkö me johonkin pikkutunnelille? X-Wings! Ei! Seinä! Eikö tuu myy oma alus? Niin eihän me nyt sitä on. Mitä me tähtää? Me tähtää ihan väärin. Noin, tuolla. Kuole! Ah! Lähän nyt menee! Kohtalosi on räjähtää ja kuolla. Minne sinä? Mistä me tiedän aina? Oh god! Oh god! Oh god! Meidän! Minä kettä! Siellä! Kuole! Noin! Minne? Don't run away from your destiny! Tunneliin! Oh god! Oh no! Enpä tiiä. Takaiskunnasta kai enää mitään. I can't ignore what the Empire's become. Sir. What? Lyndon. What are you saying? That I don't care who ordered it. I didn't sign up to hurt innocent refugees. And if protecting them makes me a rebel. Petturi! Pilot. See if you can bypass his shuttle. Joo. Mä sen niputtu. Eikö sitä juosta vaikka... Aaaaaah! Tulta! Eikö sitä ampu vai? Minne se lentää? Tuonne. Älä mene karkuun!
Goodbye. I can make it! Mayday! Toukokuun päivä! Toukokuun päivä, Mayday! En mä tiedä. Onko Uno menetetty? Uno taas kuollut. Mayhem, we lost Uno. Who knows? X-Wings! Nicely. Echo Squadroni. Kukas se on? Kuulostaa ihan mykissä. Nyt me onkin X-Wings. Nice. I have a droid. Echo Leader! Yes, yes, I am following you. What nice. Amazing. Echo Leader here. Hey, it's a trap. Engine power! Miten mä käsi menne? Ihan hausti. Se on jo... En mä tiedä. Ja palaan sen polvelle. What? Lähtee tommosia käännöksiä. Give me stuff. Thank you. Yes, kaikki hyvin. Uus on missilejä. It's a trap. We need help. Alright, mennään. Wow. Ai me lensin väärinpäin. Automaattinen pyörähdys. Okei, sitkin mennään. Yes. No niin, nyt se tuli se niin sanottu wormhole. Hold. Ja go! Mennä. Selvitään. Lennä. Nyt tulee kyllä laseri joka puolella. Kapteeni! Se on se petturi Joonas. Ja... Die! You are dead! Ui. Hahaha, you're dead. Missä niitä on? Siellä. Kuole! Heppa! Tuo rapputyyppi on kyllä elänyt aika pitkään. Thank you! Follow Echo Leader. No. Kai tässä voi ottaa rennosti. Oi vitsi! Vähän enemmän poweri. Näitä on ihan hirvelä ja emme sinne os. Siellä. Wow! Morjaa miu, droidin miu! Shit, alusta. Wow, sori. Mensi aijat pukata. Pylly. Kuole! Niinkö? Yes. No sehän meni ihan hyvin. Destroy! Kuole! Yes! Mulla on lasi vähän ajoa. Onneksi se ei hajonnut, koska varmaan ei pysty hengittämään. Aha! Mitä? Mikä amu? Amu joku? Mitä? Tuo. Kuole! Noin! Kuole! Destroy! It's dead. Ritter is gone. Hey. Good work. Wait, you two are attacking the Star Destroyer? Yes. Let's hope you can keep those ships. Oi! Pikkune! Kolari taas tullut. Destroy! We're getting it. Keep firing. Whoops.
Let's destroy! Let's run! Or fly to the safety. 3, 2, 1. Make a choice. Fly with the New Republic. Change our galaxy for the better. Mitä jos me haluamme mennä Darkseidin? Star Wars Squadrons. Noniin. Viinoinkin nähtiin sitten tämänkin pelin logo. Ai vitsi, tää kaveri on kyllä palannut. Ei näytä hyvältä. Nice lidan. Se oli hieno movie. Joku pitää niinku puheen. Toivottavasti se on. It's a trap! Ai niinku tämä Joonas-tyyppi vaihtopuolta. Eipä siinä. Totta. Hyvän tehtävä vielähän tässä vuosimatkasta. Hei, terve! Ah, there you are. Vai tuo? Speaking of, here's the rest of your squadron. Hey Gani, I got your new pilot over here. Hello! Täällä alla. Täällä alla. Welcome to Vanguard Squadron. Kiitti, kiitti. Mut kiva oli tavata Gani. You're joining one of the best outfits in the New Republic. Alright, whoa! I don't have a head. Alright, briefing roomi. Noniin, mikäs meidän tehtävä on nyt? Right. Terve! Otto, meet our new Vanguard 5. Moro. Oh, the one who saved your skin at Foster Haven. Kyllä. Yes. Hei, Ardo. There's no shortage of that around here. Oot sä ikinä syönyt kalatikkuja? Saattaa olla sun serkkuja. Noniin. Alright, briefing. Wow, sä oot kyllä harvin se ruma kaveri, ei siinä mitään. Gunny and Keo. Sä oot kyllä ruma kaveri. I was given Imperial. No. I'd send ei paha. Meni kyllä. Just oli sanomassa, että se ei oo mitään muuta kuin piu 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 ja puh puh puh. Terve. Rasalia Patara Sain. I've been with Vanguard long enough for Gunny to trust me with something. En mee opettele sitä tota niin. Mikä se olikaan? Grace. Oh hey. Terve. Keo Venzi. Welcome to Vanguard Squadron. Kiitos. You'll do great things with us. Totta, this is an amazing team. Älä I'm with Semi-Pro Racing. According to the battle plan, we aren't flying together on this mission. Aww. Oh. Sooner than later. Niin, et kun me on se rumaan kaverin kanssa. Jordan Dadus. Hello. Hello. Mikä se on? I know it's not often you find a handsome fella like me fighting for the rebellion, hunting down trophies and things. Trophy hunteri, otsiekki trophy hunteri, siisti. We had calm blackouts like this right before the Empire invaded Mimban. Hei vitsi, miten siisti droidi. Tuo muistuttaa, että tuo voisi olla joku semmonen pajamaja droidi, joka käy kuljettaa niitä ihmisten kakkoja ja festareita niin kuin jonnekin paikka A paikasta B ja tyhjentää. Kukahan niitäkin tyhjentää? Aika monen homma on. Niin joo. Joo. Meni vähän ohi, että mitä se nyt höpöytit, mutta varmaan jotain minun aluksesta. Pystyykö me kehittää tätä? Ei siis. This is so awesome. This is so awesome. Oot se niinku R2-D3. Quiet, Tin Can. We got a pre-flight check to do. Ei Tin Cani. Vai sekö sinun nimi on, vaan Tin Can. Working like a dream. Working like a dream. Nappia siitä. Painetta. Saanko me käyttää tätä? That's my ship. Se näyttää vähän siltä, että se on kärsi. Gani. Wow, jätkä hei. Ai se oli se friski vielä. Hän. No niin on. Kyllä me näen. I know! You ugly... Joo, ehkä tuo lause. Niin. Äidin halaaja. Äidin rakastaja. No niin, mennään! Jum. Ja. Mitä sä teet? Riis. Kyllä. I hope the scouts are all right. Me too, Grace.
Sulla on vaan tylsä siis. Hei. Keskity nyt tähän työhön. Meillä on missioni. Keskity. They did. Aha. Wait. Battle mode alko. It's Imperial. Turtsa! You are dead! Boom! Siinä oli tiukka väist. I can do this. 99% sinne. Kole. Kuka siellä on? No se on se Chris. Tule. Elää mene. No! Yes. Mikä väistö. Eikä oo, aina kun minä näytän. Näin se tehtää. No! Minäpä skannaan. Minä hoidan homman. That's it. Nice work, Vanguard 5. Joo. Lead the way, Vanguard 5. Minä! Mikä oikea suunta? Joo, mennähän sitten. Whatever comes next, we face it together. Joo. Hyvin sanottu, rumamies. Minä väistelen kaikki missilet. Noni, let's destroy! Oh no! Oti osumaan. Noni, sulla on droidi, joka korjaa asiaa. I'm dead. No, eiköhän tää ollut meidän. Aha. Niin eiköhän se sit ollut tässä tää. Tällä kertaa tämä huonosti nimetyn ja huonosti nimetyn hyvin juonetun Uno VR jakson. Osa Squadrons, Star Wars Squadrons EA-peli, niin se päätyi siihen, että posain. Mutta tällainen oli tämä VR-kerta sitten tässä Uno VR-jaksossa. Ja totta kai ihmeessä, jos haluatte nähdä meidän tekevän jonkunnäköisiä tai pelaavan jotain tiettyjä pelejä ja näin poispäin, niin ihmeessä pistäkää kommenttia ja toivokaa pelejä ja pistäkää kanava tilaukseen ja näin poispäin ylipäätään, niin me voimme sitten Joonneksen kanssa katsella, että minkä näköisiä kaikkia juttuja me voidaan keksiä. Onkohan mä istumassa, olisi oikein päin, on. Hyvä. Niin eipä mulla sen kummemmin tässä sitten, että kun Juuso vaan Uno VR:stä ja siitä Uno Duosta se toinen, joka on paljon pitempi, niin kiittää, kuittaa ja toivottaa hyvää ilon jatkoa. Katsellaan taas sitten ensi kerralla, että mikähän sitten joskus on VR-peli. Moro. Mulla on itse asiassa by the way naapuri, joka ei ole ikinä VR:ää testannut, niin hänpä sitten ajatteli, että tämä on niinku semmonen hyvä peli ensimmäistä kertaa testata tätä asiaa, niin tähän saattaa tulla nyt tämmönen pienimuotoinen highlight reeli siitä, kun kaverini ja naapurini käy testaamassa, miltä tuntuu lentää X-Wingille. Siis ei tää tunnu edes niin pahalta, mitä me aattelin.